No heipä hei. Aiemmin katsottiin sieltä mun muistolaatikosta semmonen ala-asteen aikainen mappi, jossa oli kaikkia minun kokkeita ja sellaisia. Nyt olisi tarkoitus katsoa yläasteen aikaisia. Näitä näyttäisi olevan kaksi mappia tässä. Ja tässä on nyt ensimmäinen mappi, jossa lukee, että 7. luokka. Ja opettajana Maria Kivipelto. Täällä on valinnaisaineet, kaupalliset aineet, koneetkin. Ai jaa, sillähän oli valinnaisaineet. Täällä on ollut mahdollisuus ottaa konekirjoitusta ja jotakin kaupallisia aineita. No, en tiedä. Minä en muista, olisinko mä ottanut kuule... Ja millä luokalla? Onko se niin kuin 8-luokalle saanut valita tai miten se oli? 8-9, niin kuin nykyäänkin. Minä olin ainakin mun mielestä kotitalouessa ja mitään muuta. Ei yhtäkkiä muista. Opit tuntemaan sieni. Ajaa, tämä on lukujärjestys. Tässä on nyt lukujärjestys. Ja tässä on nyt justiin sitten niin, että täällä ylhäällä lukee ne aineet. Ja alhaalla sitten, kuka on ollut opettajana. Nyt katsotaan, Kantola Eero on ollut matikkaa opettamassa, Turusen Aarre on englantia, Kivipellon Maija on ollut luokanvalvoja, joo, ja sitten tuota, Opoa, niin tietenkin. Vatanen, liikuntaa, Hakalan Markku, piirustusta, joo. Fysiikka-kemia on ollut Luoma-Aho Sirpa. Ja sitten, minä en kyllä sitä kanssa muista yhtään. Nämä muut kyllä muistan, mutta minkälainen oli tämä Luoma-Aho Sirpa? Minulta tahtoo unohtua tämmöiset asiat koko ajan. Mitä sitten? Kantola Eero. Joo. Se oli se matikka vissiin. Rentolan Saara oli ruotsia, Pesosen Juha uskontoa, kansalaistaitoa Sippolan Maija-Liisa ja maantietoa Koiviston Seppo. Minä tykkäsin tuosta Seposta, se oli aika hauska tyyppi. Kantola Mäkelän Tuulikki on kotitalousopettaja ollut, kyllä. Rentolan Saara ruotsi, Kivipelto Maija äidinkieltä. Turunen Aarre, englanti, Koskela Heikki, biologia. Niin, kyllä. Koskela Heikki oli sellainen, jos sanotaan biologi oikein. Tiesi luonnosta paljon. Kylmäin, Rentola Saara, Hakala Pentti oli tuota musiikinopettaja. Vatanen, Kivipelto, Sippola. Käsitöitä 3 tuntia perätystä. Mitä sitten tulee? Lukujärjestys. No sehän on se sama, mikä äskenkin oli. Se on vaan pitänyt, se on niin kato kivaa aina. Infokirjakauppa on antanut tällaisen, niin sehän pitää 10 kertaa kirjoittaa. Näin käyttäydyt studiossa. No niin. Purukuminen ja karamellin tuominen studioon ankarasti kielletty. Jos oppilaan todetaan tahallisesti rikkoneen laitteita, oppilaan vanhempimmat ovat korvausvelvollisia. Tämä on varmaan niin korvausvelvollisia. Nämä on niin samanlaisia mitä nykyäänkin. Ja tässä on sen konneen, missä on ne nappulat, niin sen ohi. Aha, tässä on pitänyt nyt sitten kirjoittaa. Olen miettinyt puhkipääni, milloin viettäisin hääni. Ensi kesänä kello 6, vedäthän sinäkin sinne luus. Ja sitten vaan uudestaan sitä samaa kirjoittamista. Ja sitten on piirretty tuollaista. Minä tiedän, näkyykö se sinne, niin se piirustus. No onko vielä lukujärjestyksiä, On. Kokeita. On kirjoitettu, kato ylös heti, että milloin tullaan mistäkin kokkeen. Vihjeitä koulutehtäviä varten. Vilkaise aluksi, mitä koulukirjassasi on aikaisemmin. Joo. On pitänyt kirjoittaa vihjeet, että miten luet kokeisiin.
Sotamies Arne Honkajoki. Hietanen. Rauha on tehty. Aha, ne on jotakin historiaan liittyviä. 74/8, en tiedä mikä liian. Tässäkin on kokeet. Ja karttamerkkejä on pitänyt tietää. Jaha, soittimia. Soittimista, kanteleita, näitä. Mikäs tämä on, kirjekuori? Kansliasta 7E:lle 5011 valittiin. Eihän tämä ole sitten luokkasormus. Eihän tämä ole luokkasormus. Jaa. Katoppas, minä olen hukannut omaani. Minulla ei ole sitä enää. Täällä lukee, että itse tykkäsin kans eniten. Onko tämä se, mikä valittiin? Kun se oli vähän tämän näköinen. Näkyykö? Näkyykö yhtään minkä näköinen? Se oli vähän tämän näköinen kyllä minun mielestä. Itse tykkäsin. Niin, 5011 valittiin. Tuommoinen se oli. Niin kuin vähän mukamas kukkia tuossa ympärillä, mutta se oli niin, niin koholla semmoinen alas ja ylös. 24.2.83. 9E. Aha, miksi se oli tuolla 7-luokan mappi? Se on vaan heitetty johonkin. No sitten, tämä oli kova kilpailija, kovin puoltaja. Jaa, siinä on sanottu jonkun ihmisen nimi, että se pitäisi olla tuommoinen hämähäin. Onkohan siinä, ei kun se on noita ampiaisia siinä kuva. Hienojahan nämä on nämä luokkasormus. Mutta joo, mulla oli se luokkasormus, mutta minä olen sen aikaa myöten vissiin hävittänyt. Johonkin on tippunut taikka jotakin. Taikka en minä varmaan, mutta minun mielestä se on hukassa. Jos se jostakin löytyy yhtäkkiä, niin sitten löytyy. Kuinka tämä täällä oli? Niin se oli täällä näin. En minä tiedä, miten nämä on tällä lailla nämä, ihan miten sattuu, kun tuota, tämä oli 7-luokan mappi, niin minä olen vaan tuikkassut sen tuonne, ei ole jaksanut. Oliko mulla 9-luokan mappia olemassakaan? Paikallissijoja. Näkyykö ne siellä? Talvisota. Pienellä pitäisi kirjoittaa. Oho, tämä repeytyy. Kaikenlaista. Äidinkieltä ja pitää laittaa, kirjoittaa oikein. Kymppi on tullut jostakin kokkeesta. Relatiivipronominia ja predikatiivia ja mitä sitten tulee. No nämä on kaikkia tämmöisiä. Eihän nämä ole niin kuin juuri mitään. Kyllä tuo 7E:llä minä olen. Kato, 12.2.81 torstaina olen kirjoittanut siihen, että on ollut koe. Sitten on pitänyt, on tämmöinen näin tarina ja sitten pitää laittaa, että mikä sana se on. Mitäs täällä on? Olisinpa opettaja. Mitä? Onko tämä kirjoitelma vai onko tämä joku? Joo, on tämä itse kirjoitettu. No niin, katsotaan mitä se lukee. Olisinpa opettaja. Voi, jospa saisin olla opettaja. Jospa minulle suotaisiin yksi toivomus, vain yksi toivomus. Minä toivoisin saavani olla opettaja. Silloin minun ei tarvitsisi suorittaa noita kamalia kokeita, jotka saavat jokaisen koululaisen hiukset miltei hipomaan kattoa. Jotkut järkyttyvät kokeista niinkin paljon, että kantapäät alkavat rumputtaa Vaasan marssia lattiaan. Miksi rumputtaa eikä rummuttaa? No, kuten minä, eli järkyttyy niin paljon. Opettajana litkisin välituntisin litroittain kahvia ja ahmisin pikkuleipiä, suluissa ainakin 7 sorttia. Ja oppilaat hytisisivät kylmästä kankeina ulkona.
Voisin jopa ottaa pienet torkut ruokavälituntisin, se kun on hiukan pitempi kuin muut. Minulla olisi tosiaan helppoa. Koiran päivät, kuten sanotaan, sen kun lököttelisin. Aika ajoin laatisin oppilaalleni kymmenittäin kiperiä tehtäviä. Minä vain kutoisin sukkaa sillä välin, kun he ähkisivät ja puhkisivat. Mutta sekään ei riittäisi. Tyrkyttäisin heille tehtävän, joka saisi aikaan kylmiä väreitä jokaisen niskassa. Joka oppilas saisi tuoda 10 erilaista puutarhamarjaa kouluun seuraavaksi päiväksi. Ajattelet, että vaikeatako tuo nyt olisi toteuttaa. Mutta antaisin sen tehtävän heille keskellä putipuhdasta Suomen talvea. Kuinkahan moni silloin toisi marjat? Ei varmaan moni. Kaikki tallustaisivat hanhen marssia koululle. Jos pääsisin ensiluokan opettajaksi, antaisin oppilaille heti alkioiden ja joukkojen tilasta potenssilaskuja. Esimerkiksi 6:12. Kyllä siinä monen hymy hyytyisi. Hehe ja huutoverkki. Mitään huvituksia en heille sallisi. He saisivat ahertaa tunnista toiseen päivästä toiseen saamatta lepoa. Ja jos voisin päättää, niin oppilaat saisivat linja-autokyydin vähintään 10 kilometrin ansiosta. Mutta oikeastaan, ei se olisi yhtään mukavaa. Minä sen kun vain laiskistuisin ja pullistuisin. Ja kaikki oppilaani alkaisivat vihata minua. Jos mä saisin takaisin oman toiveeni ja kaikki palautuisivat ennalleen. Minä olisin tavallinen koululainen, joka ahertaa hiukset katon rajassa ja kantapäät iskevät lattiaan Vaasan marssia. Opettaja on kirjoittanut, että hauska kuvitelma, kielenkäyttö sujuvaa ja numero 9. Sitten on pitänyt yksi korjata, yksi virke. Kato, siihen aikaan oli sillä lailla, että piti niinku korjata, jos siellä oli joku semmoinen virhe siinä tekstissä. Jos opettaja oli laittanut tänne, täällä on niinku yhdessä kohtaa, minä olen laittanut heille. Niin sitten on pitänytkin laittaa, että oppilaille, koska vaihtui kappale, niin siinä pitää taas muistaa, että mistä oli puhe. Tässä on karttamerkkejä. Täälläkin oli karttamerkkejä. Molemmilla sivuilla. Sitten on 8,5 tullut. No tämä on musiikkia. Sitten on jotakin muistiinpanoja annettu meille. Nämähän on niinku... Näitä ei ole itse kirjoitettu. Mutta sitten... torppa vuokrattiin. Se on 6+. Mitä? 6+. No tämähän on kato joku koe, joka on sitten vaan pitänyt niinku ruutupaperille vastata, että ne kysymykset on jossakin. Hyvänen aika. Milloin käytiin Suomen sota? Onko tämä niinku historian kertaus? Joo. 8. 7+, Japanista puhutaan. Kato, minä en silloin yläkoulussa ole näköjään kovin hävesti tykännytkään siitä, tai ainakaan ei ole tullut hyviä numeroita tästä historiasta. 7. Mutta sitten lukiossa ainakin tykkäsin tosi kovaa. 8,5. Mitä sitten? Missä tämä? En tiedä. Oliko se siinä samassa? Sitten on englannin murretta. Oliko vaan joku tehtävä? No sitten ruotsia. Nämä on sitten ihan vaan tehtävämonisteitakin, että nämähän on kannattanut vuosikymmenet säästää. Näitähän kannattaisi lukea joka päivä. Mitä varten minä olen nämä säästänyt?
Minkä ihmeen takia jotakin ruotsin läksyjä, kun ei ole edes kokkeita? Siis nämä on vaan tehtäviä. Springer Kaisa, neide gör hun inte. Nämä on kannattanut säästää. Hyvänen aika. Onko joku niin pöliä, että tämmöisiä säästää? Mutta onneksi on laitettu päivämäärät jotain mielenkiintoa. 31.3.81. Joo. No siinä on ruotsi. Ruotsin läksyjä siis. Kuka oikeesti on? Onko joku ollut? Jos joku on ollut yhtä pönttö kuin minä, että on joka ikisen monista. No onpa mä sitten kuitenkin kympin sieltä saanut. 2 pistettä puuttuu, mutta 10. Kymppi Miikka. Kymppi. Kato, tuolla 9+. Kymppi. Ruotsi on mennyt ihan hyvin. Ja englannin sanakokkeita ja mitä sitten tulee. Onko tämä koe vai onko tämä? Eikö tämä on joku monista? Koe siinä lukee, mutta nämähän on minun käsialalla kirjoitettu ja tuommoisella. Se on ehkä käyty läpi. 9-. Nämä on kato 90 pistettä. Nämä on kuulakäpikynällä tehty, niin ne on varmaan käyty joku koe läpi sitten, että ei saanut kirjoittaa. 9-. Alajärvellähän tuo ruotsi aloitettiin vasta 7. luokalla. En tiedä, oliko muissa kaupungeissa sitten eri lailla, mutta Alajärvellä oli niin, että alakoulussa ei pystynyt opiskelemaan vielä ruotsia. 7.5. Että mä olin sillai hyvässä asemassa 7-luokalla, kun mä jotain kato ruotsia osasin, kun olin kuitenkin asunut Ruotsissa. Että jotakin osasin ruotsista, kun ne toiset taas tavallaan aloitti sen. 7.5. Joo, englanti. En minä muista, että mä oon näin huono ollut englannissa, kun mun mielestä mä oon kielistä tykännyt aina. 9.5. Mutta mikä tämä on? Kansalainen. Yhteiskunnan kouluneuvosto. Poikia syntyy enemmän kuin tyttöjä, koska miehillä on enemmän Y-kromosoomeja. Ja opettaja on laittanut kysymysmerkin, mitä sä selität siellä? Seiska puoli. Se oli joku varmaan kansalaistaito tai mikä tuo oli vai piolla, mikä se oli. Lähtökoe 9+. 9. Siis tää matikka on niinku 8+. Ysi miinus. 9+. 9+. Jaha, mitäs mä oon sinne piirrellyt? Joku puu ja täällä heppuja kulkee sataa jotakin. 8.5. Jaha, mitäs sitten tulee? Whose Christmas present is this? Englantia. Joo. Mitäs sitten? Uskonnon koe. Tää on mennyt ihan... Mikä on tullut 0? Mikä on varhaiskantaisten uskontojen kannattajien käsitys sielusta ja sen olemassa? Tyhjäksi aina mulla. 8 tullut kokeesta. 9.5. 9-. Nyt on aika paljon ollut kokeita.
ysi miinus. Mistä minä olen kirjoittanut? Jeesuksen elämänvaiheesta. Katsotaan, ihan mielenkiinnosta. Ihan mielenkiinnosta luen, miten minä olen sen silloin lyhyesti halunnut kertoa. Tässä on siis uskonnon tehtävä kerro Jeesuksen elämänvaiheesta. Kun tässä näytti, niin kuin, että aikaisemmin ei ollut ollenkaan minkäänlaista esseetä. Ainakin tuli mieleen tuossa, kun selasin. Niin tämä on nyt ensimmäinen tämmöinen essee täällä. Hän syntyi noin 6-7 vuotta ennen ajanlaskumme alkua. Hänellä oli Joosef ja Maria nimiset vanhemmat. Hänen kotonaan oli muitakin lapsia. 4 poikaa ja tyttöjä. Hän eli juutalaisessa uskonnollisessa ympäristössä. Joosef oli rakentaja, puuseppä. Johannes Kastaja edelsi, onko tuo S? Mulla on varmaan ollut tuommoinen S. Edelsi Jeesuksen elämäntyötään. Johannes Kastaja kastoi hänet Jordanin varrella. Siitä alkoi Jeesuksen varsinainen elämäntyö. Hänen ympärilleen syntyi oppilasryhmä. Hän valitsi heistä 12 opetuslapsikseen. Yhdessä he kulkivat ja saarnasivat ihmisille Jumalasta. He saivat kannattajia, mutta myös vastustajia. Viimeisellä pääsiäisaterialla hän sanoi, että yksi heistä oli kavaltava Jeesuksen. Opetuslapset alkoivat hädissään kyselemään, että enhän minä. Monille Jeesus sanoi ei, mutta kun Juudas Iskariot kysyi häneltä, Jeesus vastasi, sinäpä sen sanoit. Kun he olivat Öljymäellä, meni Juudas ja kavalsi Jeesuksen. Sotilaat vangitsivat hänet, niin kuin Jeesuksen tietenkin. Kun sotilaat kysyivät opetuslapsilta, tunsivatko he Jeesuksen, he vastasivat kieltävästi. Eräs jopa kolmesti kielsi. Vaikka Pontius Pilatus tiesi, että Jeesus oli syytön, hän käski ristiinnaulita Jeesuksen. Se pantiin täytäntöön samana päivänä. Jeesus ilmestyi 40 päivän aikana 500 ihmiselle. Jeesuksen toiminta päättyi taivaaseen astumiseen loppu. Paljonkohan mä oon siitä saanut pisteitä? 4 pistettä. Miksi se on alleviivannut punaisella? Sinäpä sen sanoi. No, minusta tämä on kohtuullisen hyvin kerrottu asia. Yhtäkkiä tuolla esseitä vetää. No sitten on onko tämä maantietoa vai mitä? Sitten mä oon kirjoittanut armoa ope. Joo. Selitän lyhyesti. No. Sitten kotitalous. Nyt on mielenkiintoista katsoa. Mä tykkäsin kotitalousta. 8 plussa mä oon saanut. Mutta tykkäsin siitä kyllä. Ihan oikeastaan sen takia, kun se oli vähän erilaista kuin muilla tunneilla. 9. Lyhenteissä on yleensä toinen kirja on pieni, esimerkiksi kupari CU. Joo, tämä oli joku, täällä on joku kemia. Mikä on suure? Työntömitta. 9 miikka on tullut siitä. Onko tässä mitään? 9,5. Siis onko ne matikkaa jo vai? Ei, kun on tää kemia olisi. Joo, miten tiheys lasketaan? 7. Sitten 7 plussa. Kato, 0. Nyt on ollut mulla niinku, ei yhtään ole kiinnostanut. Mistä tulee 0? Minkälainen vastavoima vaikuttaa lasin sisäpinnan? Mä oon laittanut kohesio. Missä tapauksessa nesteen pinta nousee lasiputkessa? Selostusvoimien avulla mä laitoin, että jos noste on suurempi kuin paino. Mä katson ihan mitä sattuu kirjoittanut sinne. Joo. No mutta ei aina voi, ei aina tarvitse olla täydellinen. Joskus saa epäonnistua ja tuossa minä olen epäonnistunut. Sitten on 7 tullut. Tämä on nyt sitten biologian kohdalla. Ja 8. Okei, tässä on varmaan sanottu, että näitä ei tarvitse tehdä. Joo. No
siinähän oli tämä nyt sitten. Tämä oli niin kuin tavallaan 7-luokka, mutta kyllähän täällä nyt oli sitten tuossa alussa ne, se luokkasormusasiakin ja kaikki. Niin tuota, sehän otettiin vasta silloin 9-luokalla sitten. No se oli siinä. Mikäs mulla oli sitten toinen mappi? Otetaanko tähän samaa rytinään tämä 8-luokkakin sitten? En tiedä, miten pitkä tämä on jo tämä video. Onhan se nyt tarpeeksi pitkä jo muutenkin, mutta otetaan nyt. Se kivipallo Maria on taas ollut. Aha, mä oon piirtänyt tänne leipuri. Siinä on joku leivonta ja tuolla on noita, mitä nuo on, leivät hyllylle. Ja sitten tässä on joku piirustus. Ohukainen ja paksu, kato, vähän jäänyt kesken täällä. Täällä on se ohukainen ja paksukainen meinaa liukastua ja sitten pojat siellä nauraa. Jaha. Täällä on sitten, kun ne on tipahtanut. Nyt minusta tuntuu, että nämä on jostain kopioituja. Eihän minä nyt niitä ole ruukannut piirtää. Nämä on jostakin kopioitu. Mitäs täällä nyt? Onko täällä niinku piirustuksia vai mitä täällä on? Vilkastaapas. Korva. Kato, kun on pitänyt korva piirtää. Mihinkäpä minä laitan, että se näkyisi. 11.1.82 lyijykynällä pitää nyt tehdä korva. Joo, kyllä. Mutta mikä täällä on? Jaa, tässä on nyt enemmänkin näitä piirustuksia. No tämä ei ole kyllä hyvin tehty. On pitänyt vaan tällä lailla tehdä. Kato, tuollakin on tussi on lauennut monessa kohtaa. Joo. Mitä täällä on? Isompi. Tässä lukee, että Jaana Pahnanen 8E. Joo. Kato, siinä on vähän isompi korva. Joo, joo. Se on ensin pitänyt tuo pieni korva tehdä. Sitten on tämä isompi korva pitänyt tehdä. Joo. Kyllä. Isompi korva. Mikäs sitten tulee? No minäpä nämä nyt ensin tuonne takaisin. Pannaanko tuohon? No eihän näitähän ole ihan mahdoton taas laittaa sitten paikoille. Tässähän se aika menee. Tässähän se aika nyt menee. No, tuu nyt sieltä. Onko tämä joku iso läjä vai? Jaha, mikä tämä on? Onko tämä joku ryhmätyö vai mikä tämä on? Joo, Anne ja Jaana. Okei. On pitänyt piirtää. Nythän minä en tiedä, näettekö te siellä. On pitänyt piirtää tuommoinen vanha pohjalaistalo, siis tuommoinen kartano tavallaan. Ja siihen kato, kalusteita. Että on tämä, mikä tämä on tämä lamppu? Ei lamppu, kun tämä, mikä oli monilla kotonakin. Vieläkin on nykyään jollakin tämmöisiä, mutta ne on niin kuin vanhanaikaisia tämmöisiä kaappikelloja. Sitten on kehto. Sitten on tällainen kaappi. Siitä on niinku piirustus. Ja sitten tuommoinen öljylamppu. Ja sitten on tämmöinen aittarakennus piirretty. Ja tuulimylly on piirretty. Ja sitten täällä on niinku... Tämä ei nyt sitten... Pitääkö tämä paikkansa? Ikkuna. Jos vertaa... Mutta tähän se on tarkoitettu. Kun ne oli isoja kammareita niissä kartanoissa. Tuo on tarkoitettu, että se on nyt se, varmaan se pohjakerros. Siinä on kakluunit tuossa. Ja isompi tuota. On se sitten leiviuunin paikka ja keittiö tuossa. Tämmöinen työ oli tässä nyt. Miten minä sen taas tukin kiinni sitten? Kuinka päin se oli? Tässä. Koirien äänet kuuluu tuolla taustalla, kun ne huutelee siellä. Pitääköhän mun käydä kahtomassa, mitä asiaa niillä on. No eipä siellä nyt mitään ole. No siinä ne taas. Minä kävin kahtomassa, ne oli ovella huutamassa, että siellä olisi mukaan ihmisiä, mutta eihän siellä ketään ollut. Niille tuli vaan mieleen, että siellä joku kulukisi. Ei minun mielestä siellä ketään ole. Yritin kahtoa ikkunasta. No niin, mitäs täällä sitten?
pitkää tämä on. Jaha. Siinä olisi nyt tämän näköistä kuvaa. En tiedä mikä on työtehtävä ollut, mutta tuommoinen käärme siihen on tullut, jolla on kaksi päätä ja vähän kukkia ja kaikenlaista. Niin, semmoinen on tullut tehtyä. Mitäs sitten? No joo. Tällainen. Kato jotakin perspekti. Kuinkahan päin tätä? Kyllä kai tämä näin päin, kun mun nimi on tuossa. En minä tiedä. Onko tällainen mitään virkaa? Kato, kun olis käyttänyt kuule vaikka seuraavan vuoden koulukirjat olisi päällystänyt näillä, niin olisi siinä hyvin mennyt äntiin. Ja sitten, mitä sitten seuraavana tarjotaan? Polkutuntematto maan. Taneli Tappura. Ai jaa, siis on vistiin, oletan, että tässä on ollut tehtävänä kirjan kansi tai joku sellainen. Taneli Tappura. Polkutuntemattomaan. Joku sellainen. Okei, mutta tämä on sitten maalattu vesiväreillä kyllä vissiinkin. Joo. En ole niin vesiväri innostunut ollenkaan. No täällä on sitten vissiin, kato se suunnitelma siitä. Ei kookki. Aika lailla sama. Onkohan pitänyt aina kato suunnitella ennen kuin menee isolle paperille? Varmaan. No sitten täällä on tämmönen peilaustyö, että tulee samannäköinen piste. Tuolla on aina niin kuin peilipiste. Jaha. Lisbeth Saario yksin Otava. Tämäkin on joku, kato, kirjan kansisuunnitelma. Tämmönen lyijykynällä vaan piirretty tuollainen ihmisen naama. Taneli Tappura, 3 yötä Rivieralla, VSOY. Kato, paljon on näitä tämmöisiä pitänyt. Tämäkin on lyijykynällä vaan hahmota. Revontulten kansa, Taneli Tappi. M, vi, nuoli, en tiedä mitä mä suunnittelen. Taneli Tappura, syksy saapuu Sallaan. Aha, tässä ei ole nyt päästy eroon tuosta Taneli Tappurasta yhtä. Sitten Taneli Tappura, hevostallissa tapahtuu. Kato, keskittynyt tähän hevosen piirtämiseen. Näkyyköhän tämä sinne se hevosten piirtäminen? Että sillä lailla kohtuullisen hyvin on nuo hepat siinä kirjoitellut tai piirrellyt. Mutta näitä en ole jaksanut noita kirjaimia yhtään. No olisiko Taneli Tappura ja polku tuntemattomaan? Aivan. Kyllä. Minä en tiedä, näettekö te tai. No sitten se on väritetty. Hetihän se pilalle menee. Kato, tässähän se on. Kato, nätin näköinen. Ja sitten välittömästi pilalle, kun ruvetaan värittämään. Ja sitten on taas tällainen. Niin tämä on suunnitelma siitä isosta. Kato, aina se on pitänyt suunnitella ensin. Ja sitten siirtää isolle. Joo, niin onkin. No mitäs sitten? Mikä tämä? Onko tässä niinku... Miksi tää on näin valtava? Tämä on heti paksu. Pitääpä ihan kahtoa, että onko tässä niinku... Tämä on jostakin saatu. Siinä on... Mainoshan tämä on tietenkin. Ja sitten tässä on taas nämä... Nämä, kuka mitäkin pitää. Kantola, Turunen, Kivipelto, Vatanen, Hakala, Luoma, Aho, Rentola, Sippola, Mäkelä. Onko niinku samat opettajat kuin Seiskallakin? Joo, samat opettajat. Tunnit vaan vähän eri järjestyksessä. Joo.
mitäs sitten? Liikunnan ilo, hyvä ilo. Valitsen näistä oma suosikki liikuntamuoto. On pitänyt jotakin liikkua, en ole liikkunut vissiin. Taikka en ainakaan ole täyttänyt mitään. Das Rad! Katoppas joo. Tämä on varmaan Überfall auf eine Bank. Jaa, Bank Bank. Okei, nämä on Saksan tunnilla, kato sitten. Sitten tuota saantu tämmöstä päpyrystä. Schaut mal, der Mann dort. Was macht er? Vielleicht ist er ein Dieb. Ja, kommt. Joo. Skaala. Niin, me ollaan saatu silloin kato tämmösiä saksankielisiä lehtiä kaikkia. Mikäs täällä on nyt? Koululaisen iltarukoukset. Onko tämä aine vai onko tämä... Varmaan tämä on aine. Pitäisikö mun... Kato, tässähän on enemmänkin. Niin, luetaanpas mitä minä olen kasiluokalla sitten kirjoitellut. Tässä on päivämäärä 27.10.81. Olen tällaisen kirjoittanut. Ja vitosnumero on tuo ollut taululla, mitä opettaja on antanut. Kato vaihtoehtoja. Tässä lukee vitonen. Koululaisten iltarukoukset on tämmöinen ollut opettajan aihe. Sitten mä oon kirjoittanut Annan iltarukous, kaksoispiste, ja alleviivattu se. Hyvä Jumala, taas ne kiusas mua jo koulussa. Aloitaas uudestaan, näin se menee, kato mulla. Hyvä Jumala, taas ne kiusas mua koulussa. Miksei ne anna mun olla rauhassa? Onko mä jotenkin erilainen kuin ne? Mitä mussa mukaan on sitten erilaista? Aina ne heittää mua kivillä ja lumipalloilla. Varsinkin Ser Pekka. Mä haluaisin olla niiden kaveri. Mä uskon, että ne pohjimmiltaan on kyllä ihan erilaisia, mitä ne yrittävät koulussa näytellä. Miksei ne huoli mua mukaansa? Miksi? Miksi? Tänään ne pilkkas mua, kun mulla ei ollut samanlaisia kuteita kuin niillä. Ei samanlaisia länkkäreitä, ei farkkuja. Ja paitakin kuulemma oli ihan pöpin näköinen. Mutta ei mulla oo varaa ostaa sellaisia kalliita vaatteita. On otettava ne, mihin on varaa. Kun isäkin on kuollut ja äiti on kerjäläinen. Mut ei se äiti sitä tunnusta, että se mikään kerjäläinen olisi. Mut mä näin kerran, kun se tuli yhdestä talosta, tai pikemminkin lensi sieltä kadulle. Ja perään huudettiin, että tänne ei kerjäläisiä päästetä. Sä et usko, miten mulla on paha olo. Etkö sä vois auttaa mua? Antaisit niiden tajuta, että ei mulla varmaakaan oo hauskaa, kun ne pääs päivästä toiseen kiusaa mua. Ne kiusaa mua senkin takia, kun mä rukoin. Eikö ne muka itekin rukoile? Ei mulla muuta tällä kertaa. Ai niin, kiitos, että mummo tuli taas terveeksi. Mä jo pelkäsin pahinta. Anteeksi, jos mä pahoitin äitin mielen silloin illalla. Aamen. Sitten tässä on Pekan rukous. Hyvä Jumala, milloin mä opin pitämään turpani kiinni silloin, kun se on tarpeen? Taas mä kiusasin sitä Annaa. Mä oon olevinani kovis koulussa, mutta illalla mä aina vahdin pikkukersoja kotona. En mä tohtis tunnustaa kavereille, että mä oon lapsenlikka iltaisin. Kyllä ne naurais, ja sitä mä en halua. Mä inhoon itseäni, miten mä oon tullutkin tällaiseksi. Ennen mä aina leikin Annan kanssa, mut nyt ei millään. Mä en haluaisi olla näin inhottava sille. Kyllä mä tiedän, että sillä on kovat paikat kotona ja koulussa. Aina. Auta mua, rakas Jumala, että mä oppisin kiltimmäksi. Auta mua olemaan sille Annalle reilumpi ja toverillisempi. Anna anteeksi kaikki ne synnit, jotka mä olen tehnyt. Vaikka kyllä mun pitäisi pyytää anteeksi niitäkin, joille mä oon tehnyt ilkeästi. Nyt mä tiedän. Mä menen huomenna pyytämään siltä Annalta anteeksi. Mutta vaan koulun takana. Kyllä se ymmärtää. Se on aina ollut niin ymmärtäväinen.
No nyt mua nukuttaa. Mitäs mun pitikään vielä sanoa? En mä muista. Mä kerron sen sitten huomenna, jos mä muistan. Hyvää yötä. Aamen. Ja ysi Miikka on tullut. Ei ole sen kummempia saatesanoja. Täällä on jotakin, taas kun aina on silleen ollut, että pitää korjata se väärin tuota kirjoitettu kohta. Se koko lause pitää kirjoittaa uudestaan. Semmoinen jo pitää. 14.12.81 on tullut tämmönen. Moi Valtteri. Soinissa 10.6.45. Aha. Terveisiä täältä maalta. Täällä kukkii kukat ja puissa on jo lehdet. Tuuli suhisee hiljaa ja joen vesi liplattaa. Kyllä mua jännitti silloin alkukeväästä, kun piti tulla tänne. Mua jännitti tämä uusi perhe. Nyt mulla on uusi äiti ja isäkin, vaikka en mä varmaan koskaan opi sanomaan niitä äidikseni ja isäkseni. Mä vaan puhuttelen nimeltä. Mulla on myös yksi pikkuveli. Sen nimi on Pekka. Sillä on niin jännät hörökorvat. Mä oon onnellinen. Mulla on uusia kavereita ja paljon jänniä leluja. Mä voin lähettää sulle jonkun niistä. Mitä muuten Ellille kuuluu? Vieläkö se käyttää niitä kainalosauvoja? Mulle tuli tässä yhtenä päivänä mieleen, että sä voisit tulla meille muutamaksi päiväksi juhannuksen tienoilla. Karlosedänkin, eli isän, mielestä se oli hyvä ehdotus. Se haluaisi tutustua mun entisiin kavereihini. Pyydä Elliä mukaan, jos et yksin halua lähteä. Ja mikäs estäisi äitiäskin saapumasta? Olispahan Maijalla, äidillä, juorukaveri. Maija on hirveän kärkäs sanomaan tietoja kaupungeista. Jos tulette, niin ilmoittakaa etukäteen. Kyllä on rauhallista, kun sota on loppunut. Mulla on vieläkin katkeran maku suussa, kun mä muistelen sitä. Meiltähän meni kummaltakin isät silmä. Meiltähän meni kummaltakin isät siinä sodassa. Vieläkö sinä ikävöit kovasti? Mä oon alkanut jo sopeutua. Mä nääs tajusin, ettei se sureminen mitään auta. Sen takia mä yritän tottua. Ihmiselämähän on niin lyhyt, ettei sitä kannata suremisella pilata. Tietysti mä mieluummin pitäisin oman isäni kuin nämä uudet lelut. Muistatko, kun me aina kiusattiin ja pilkattiin sitä Reinoa? Kyllä sillä varmaan oli paha mieli. Voisitko sä pyytää siltä mun puolesta anteeksi? Ja sano sille terveisiä ja käske sitä tulla joskus käymään samalla, kun käy mummolassaan. Se on, jos et vielä tiedä, aivan meidän naapurissa. Tai onhan sinne matkaa parisataa metriä. Täällä maalla nämä tilat on paljon suurempia kuin siellä kaupungissa. Nyt äiti kutsuu syömään. Lihapullien tuoksu kantautuu tänne parvekkeelle asti. Nyt mun täytyy mennä. Tässä on mun osoite. Lauri Parvela, Metsäpolku 8, 638 Soini. Kirjoittelehan. Terveisiä kaikille. PS. Tässä on sulle pieni synttärilahja 6.6. johdosta. Se on vähän kulunut, mutta kyllä sillä vielä ajelee. Terveisin Lauri Parvele. Ja sitten siinä on tuommoinen auton kuva. Näkyykö se auton kuva? Joo. 8.5 on saanut siitä aineesta. Tämäkin on muisto, en tiedä mikä puunpala oli tuolla mapin välissä. Voi hyvänen aika. Joo. Mikäs tämä on? Suomen talvi maksaa. 19.1.82 kirjoitettu. Kun maas on hanki ja järvet jäässä ja silmä sammunut auringon.
kun pääsky pitkän on matkan päässä, niin silloin voi olla varma, että se jokavuotinen talvi on jälleen koittanut. Ihmiset ovat tunteneet ja vaistonneet talven ja kylmän tulon jo luissaan ja ytimissään. He ovat varautuneet siihen ajoissa. He ovat kaivaneet esille talvivaatevarastot ja talviurheiluvälineet. Tässä on pieni esimerkki talveen varautumisesta Kaisasen perheessä. Isä Matti kaivaa juuri parhaillaan Vintin talvivarastosta omia suksiaan ja tutkii, mitä niille pitäisi tehdä. Samaan aikaan äiti tutkii alakerran keittiössä ihmeissään talvivaatteiden vähyyttä. Samalla keittiön astuu perheen tytär Maisa. Hän kävelee äidin luo ja vilkaisee ensin vaatteita, sitten äitiä. Äiti taas arvailee, mitä tytär mahtaa ajatella. Kuin yhdestä suusta he tuumailevat, että varastoja pitäisi täydentää, mutta se maksaa. Kuten sanottua, isä tonkii suksia ja miettii, pitäisikö rasvata. Sisään astuu perheen kuopus Ville ja nyrpistää nenää. Ei kelpaa, ajattelee isä ja tutkii vielä kerran suksia. Niin no, onhan niissä pikkuisia lommoja ja ovat ne vähän kuluneet. Mutta kannattaisiko niitä nyt vielä uusia? Vastahan ne viime vuonna ostettiin. Uusia ne kumminkin täytyy. Eihän sitä nyt enää ilkeä tuollaisilla puu- ja tervapohjaisilla. Kaikkihan niille nauraa. Mutta se ostaminen maksaa. Siinähän se vitsi piileekin, millä rahalla. Niinpä joutui Kaisasenkin perhe hankkimaan talveksi vaikka minkälaista roinaa. Myöhemmin heitä kadutti, kun oli taas mentyä halpaan ja ostettua huonoa laatua olevat sukset. Mutta kun sai niin halvalla ja vieläpä viime vuoden mallia. Tässä siis oli aivan pieni esimerkki tavallisesta suomalaisesta kuluttajaperheestä. Siitäkin voi päätellä, että Suomen talvi maksaa. 8-. Tässä on varmaan paras pistää kone kiinni hetkeksi aikaa. Kamera hiljaiseksi. Tämä on raskasta näiden mappien läpikäyminen. Jos teillä vielä on tämä homma tekemättä, niin tehkää nytte. Myöhemmin on vähän turhan myöhäistä. Sitä on kato ihminen vanhempana sitten jo väsynyt, eikä jaksa tällaisia plarata. Ja kyllä se vähän niin, että omat kersat ei kyllä arvosta tällaista vanhaa tietoutta millään lailla. Pitää olla nätisti ja sievästi kompaktisti tallessa oleva tieto. Ja nykyään elämä on sitä tietokoneaikaa, niin kuin, että ei tämmöistä niin kuin sälää tarvita. Onko ikinä tarvittu? Mutta minä olen säästänyt. Miksi mä olen säästänyt? No joo, pannaan tähän paussi ja seuraavassa jatkuu sitten. Heippa!